vai? Joo, ja sit olet sompe ihan vitusti. Niin. Joo, on tää pimeä. Oi, täällä on vähän. Oi. Eiku hä? Häh? Ei, mullakin lähti pois yö. Nyt tuli valosaa. Mihin sä laskeudut? Anne rantsito. Rantsatako? Mä olin ihan vittu fiiliksissä. Oi vittu, nyt tuli yö. Jos löydät auto, niin ilmoittele. Mä vähän luulen, että mä löydän. Häh? Mä vähän luulen kyllä, että mä löydän autota. Joo. Oi perkele. Sä oot tullut poimimaan mukki täältä. Padoa lähettyviltä. Wait! No niin, Lada näyttää. Käynnisty nyt. Käynnisty nyt, pieni näyttö. Hyvä. Sit sä varmaan tulet poimimaan. So the fucking face, Uncle Fuck. Mä katon monen kämppää vaan. Your Uncle Fuck. Nyt mua pelottaa. Joku on vienyt haulikko täältä, voi saatana. Ei olekaan. Pelkkää voittaa, se on vaihtunut vaan pöydältä. Get out for this is my place. Later. Mikä kiusaa selle? Vittu. Tuli autolta, wanna team up man. Kun se huomasi, että mulla on haulikko. Sit mä sanoin, että get out for vittu mun paikka, niin Sillä ei varmaan itsellä ollut vittu mitään. Sillä ei ollut mitään. Sillä ei ollut kuin auto. Siksi mä en halunnut team upat sen kanssa. Saatana. Ei tää on vittu noita talot on tyhjiä. As I said, get out for. Se on jo ohittu tarkastaa, että vittu onks mä tää vielä. Lol. Oi voi. Varmaan soittaa kun kaveris hätiin. Juu. Tuo auto. Mun kiusataan. Vois voi kattoo, onks täällä toista autoa. Millain vittu padot mentiin siinä poliisiautopaikalla? Siis... Ei mitään unohtaa. Mä koitan löytää sen. Kai mä se löydä tosta. Sit viidellä mökillä sä lähdet kävelee sitä siltaa pitkin. Okei. Ei vittu on rankas ajalla. I said don't! Vittu, se koitti ajaa mun yli, kun mä en suostun tiimappaamaan, saatana. Ledä. Joo. Vittu, se koittaa ajaa mun yli. Sit se ajoi vielä seinää päin, sillä että se päässyt liikenteeseen. Tuossa ja sit hauliko pari kertaa perään. Kapum! Ihan usko. Nyt uskoo saatana, ettei vittuille enää. Loppu se kukkoilu, saatana. Olisi hommaa voinut olla kilttiä antaa sen mahdollisuuden. Ei kanna. Olisi ampunut vaan pistoolilla. Eikä tää sullekaan ystävällinen se on. No on kaikkien. Kaikki raiskaa, vaikka mulla olisi kamaa saatana. Totta kai ne on ystävällisiä. Ne on oikein tosi ystäviä. True friend. I am evil, stop lagging!
Mihin se alue tuli? Pleasant, niin... Kaivattu padolla. Mä ajattelin, kato vielä pari paikkaa tuon ranssi tossa. Joo. Hei. Kato, mäkin sain poliisiauto. Omia. Mulla löytää vittu arvoa. Täällä on 2 poliisiautoa. Ketään ei ole laskeutunut hakemaan poliisiautoa. What the fuck? Ei ketään kiinnosta. Näin okei. En tiedä, mä otan näistä kaikki irti saatana. Mikä auto sulla? Poliisi. Joo. Hyvä. Sit kun mä löydän AR, niin sit mä lähden tulla. Joo, sieltä se löytyy saman tien. Kyllä. Mun se löytää kyllä vähän kuteja tähän vielä. Oon mä kyllä mulkkuihminen. Droppasi siitä autosta ihan kaikki mitä irti sai. Sillä se kuuluu. Kuusta! Kato vuoropunikko tappo. Milloin aika alkaa tikittää? 3 minuuttia. 3 minuuttia. Osittaa tosta on flashbangin mukaan. Kato, täällä on näköis jeeppikin vai? Vitu. Eiks täällä oikeesti mistään mitään paikkoja tutkittu läpi? Oh. Vai? En mä tiedä. Holy fuck. Äijä tappaa. Äijä vaan tuhoo siihen. En mä huomannut tuota pelaajaa aluksi. Ai. Tuli naamaa ja tussautit. Mäkin haluaisin AR. Haulikokudit täältä tyhjennetty näköis. Se joo. Missä sä oot? Ranssas. Tässä on 3 minuuttia aikaa, et 60 sekkaa. näköis. Mä ruisin siinä päin. Juu, no mäkin oon menossa Pleasanttiin päin. Nähdään vaikka tossa ihan kaasurajalla, kato G5. Ei G5, kun mikähän no. Kun on siinä rajalla. FS. Niin. F5. Mä menen hetket, mä oon tullut. Tai oikeastaan siinä on jo... Ei. Kouta mennä pelata vielä.
No mä just vasta heräsin yöunilta. Et aika kauan. Koska jos nukkuu meni. Mä menin 9 nukkuu. Ei 10. Ei 9. Juu. Kieltäkää vaikka kaikki muu. Älkää koskeko mun mutteri pannuun. Ilman sitä alkaa mies tummuu. Mä olen täällä vedessä sitten. Onko siinä paljon vieras vai? Joo. Tässä näin kun on nää asuntovaunut, tiedätkö? Joo. Niin siellä vedessä mä oon tässä niinku 2 kiven välissä niinku rannalla vielä. Mikä se positio on? E6. Joo. Onko sä tullut siitä padosta niinku yli jo? Siis joo, pado ohitte, valkoisen pado ohitte. Joo. Tässä kohtaa suurin piirtein, missä niinku mun peissi on. Joo. Tässä edes, ns. Tai mä ihan edessä on, mutta melkein. Siitä hiukan niinku padolla päin. Hyi, saatana, kun tuli kylmät väreet. Koita saa tätä näyttöä tai toista näyttöä tässä. Joo. Missäköhän se saatana huorapenikka mahtaa painaa? Tiimapataan sen kanssa. Mä voin katsoa, onko se mun striimissä, niin kun mä en saa näyttöä päällä. Toista näyttöä. Vois mennä huutelemaan sinne, että säätänä. Tuu tänne. Missä kohti oot? Joku pupposen. Okei. Onko sun vittuusti virtaa kiittää? Ei oo. Kuinka paljon? Ai vittu, juorin toksikkaas. Äijä tulee kiire. Mä katon pari paikkaa ja puppaat sit mä tuun. Juu. Mulla ei mitään hätää, mä olen täällä suojas jo. No niin, mä sain toisen näytön päälle. Voi aukasta Twitchiä. Yksitoista pelaajia jäljellä. Nykyään joo. Se meidän ystäväisemme ei oo vieläkään kuollut. Se on vieläkin hengessä. Mm-hmm. Mä tarvitsin kyllä AR kipeästi. Mulla ei oo kuin 4-vitonen ja haulikko. Oi.
Mihin se uusi alue tuli? Just Pummikil. Yllätys. Onks sä täältä päin pian? Ei tästä oo pitkä matka. Joo, no. Se Pummikilla ollut ihan vitu usein viime aikoina. Ihan vitu usein. Mm. Huutaisitko sä... 10 pelaajaa jäljellä. Huutaisitko sä tässä näin toi... No huutaisitko padokohdalla, valkoisen padokohdalla? Mä tulen tiellä siitä sit. Täältä. Niin mennään samaa matkaa. Pummikil mesomaan. Kyllä tästä vitu pelistä taas yhtään mitään saa. Kun ne sais pian se näppäimistä. Tällä viikolla. Ehkä tänään jo. Joko pian sä olet täällä päin? Joo just, ei kovaa aina. No mä menen tiellä jo. No joo. Mä menen tohon noi asuntovaunuille. Joo. Koota sä. Eli kaasun rajalla oikeastaan. Joo. – 60 sekuntia, niin kaasu alkaa tulla. Hurry up, man. Huomenta. Häh? Sanoin huomenta edes. Aa. Alright, tän... Mä oon kaasurajalla kohta. Juu. Meillä tulee mennä sit vähän kiire, 30 sekuntia. Sä oot asuntovaunuilla vai? Joo. Tossa sä olet. No. Yhdeksänkö sä pelaa? Juu. Me ei saa edeltä. Panas. Pummikil vaan. Täydet. On pistänyt tuossa aina. Juu. Ottaa se auto käyttöön saikusta. Juu, no sä mennään suoja-alueelle, niin sä saat ajaa. Oho! Äijä tuli vähän tuuppaamaan mua. Oi, mä en nähnyt ollenkaan suojassa. Mennään tonne yhtään paikkaa. Joo. Aloitas. Otiks bensat ja kaikki sieltä autossa? Ei se loppunut aina. Ei yhtään. Ei, se on vähän, mutta... Juu, no joo, voihan se tulpa siihen, että rupeamaan vittuttaa niin kaikki. Ja sä meitä ammutaan. Ei meitä ammuta.
Ei. Joo. Sä saat ajaa sit. Hetkone. Isä mahdotti ampua, voi sulla olisi koukon. Se on tuolla alhaalla. Veikkaisin. Sitten täälläkin ammuttiin. Aa. Missä ammuttiin snipua? Ei ollut snipu. Mielestäni. Mä otan tulpaa vittua tossa. Kato, kun tuolta vasta tippuu ensimmäinen päkki tonne. Se on ensimmäinen. No mihin se kaasu tulee taas? Ollaanko me alueella? No, Ollaan. ollaan. Täällä on 8 jäljellä, täällä on uskomatonta. Kyllä. Pitäis... Tuu pois siitä, jos siellä mä vekas, siellä on kyllä snipu jolle äijä. Pitäisikö me käydä... Hei, tuolla juoksee. Joo, vitu kaukana, antaa olla, älä ammu. Ei. Se sniputtaa varmaan meitä. Joo, se sniputtaa varmaan. Joo. Ai saatana! Osuuko? Osu kai. Mulla tuli lämyskää. 70. Joo, snipu sillä. Ei mut kannatti kokeilla. Juu. Joo, snipu puffitti vähän vitu hulluksi tässä. Musta tuntuu, että se tulee tän seuraavaksi. Näkyykö sitä? Ei. Mihin? Ui vittu, nyt se ampuu toinen. Niin. Onko se vieläkin siellä? En tiedä mistä ampuu. Kai se ostaa puskasta ampuilla. Mulla on vieläkin alueella, mutta tuolla on vähän vitu spotti tuo. Niin no. Vähän liiakin. Mäkin vaihdetaan mestaa. Joo, no. Mä juoksen autoon. Vyöti. Noin. Oli pakko tulla takakonti kautta. Pelkäsin, että se sniputtaa, jos mä pääs heti autoon. Jep. Loppuuks tää taas niihin marjapuskiin? Ei. Mä tiedän, siis se vähän riippuu. Joo, ottais kauhean pudotus. Mulla on sit vielä 1 kannu bensaa. Joo. On mulla 1 kannu bensaa. Eikä sä vaan tavoitteella kaasureunaa. Tavoittelu. Kaasu lähtee tulee. Niin. Kieltäkää vaikka kaikki muu. Älkää koskeko mun mutteripannu. Meidän pitää mennä Hemmingin väliin. Älä tolppaa ja. Ennen kuin. Muist sitten, että meidän pitää kiertää ihan vitusti. Meillä on aika. 10 sekuntia niin kaasu tulee. Me ollaan alueella. Ei oo. Ollaan. Ai. Oi vitu kuusi, joku aidat. Kaipaa. Ollaanko me mukaan oikeasta alueella? Ollaan. No joo, ollaan joo. Me tultiin niinku tänne snipusyötiksi takas vai? You are in toxic. Autta. Nopeasti poistaa. Tultiin tänne missä se snipu ei oo. Ei mennä karkuun. 2 minuuttia.
Jaa. Mennään Hemmingwell suoraan. Se loppuu Hemmingwelltä ihan varmaan. Mulla on semmonen kutina perseessä. Mitä se tekee? On jo pois. Tuolla luuttipussi. Missä? Näetkö tuolla rinteessä? Rinteessä? Pieni paska tuolla. Näköis. Se on vaan, että ei tiedä ketä siellä odottaa. Mennäänkö me Hemmingwell? Ei vielä viittis. Ei, mut luutetaan toi luuttipussi matkalla. Oi katsoo, kun katsottu jo aikuiset. Niin. Täällä on se vitu vuoropenikko vielä. Niin on. Mennään. Vaan kyydis jo. Hetkinen C7. Mitä lähtee souttiin? Eiku häh? Joo, solttiin. Souttiin? Joo. Siis tuolla toi vuori. Eiku juu aivan. Joo, solttiin. Hemmingwell, Hemmingwell. Siellä Hemmingwell takan, siellä on se yksi talo. Mennään sinne, vaikka. Mä kyllä epäilen, että mulla on vähän semmoinen kutina, että siellä on porukkaa, mutta mennään haulikot räiskeen sisään. Pian ollaan katolla. Kato, pelaa! Ajetaan vielä. Kee. Osuko? Se kuoli. Kee. Ei se oo kertakaan muuhun. Onks sillä mitään luuttia? Kato, kun mä tarvii ainakin aarre. Eikö sillä ollut aarre? Kittejäkin mä tarvii. Oot kaikki mitä siellä on. Kyllä. Siellä on vitusti kaikkea järkevää. Nice. Se kaasu tulee sit jo. Näköis. Mä pistän kitin aamuun. Mä pistän auto vieras kiti. Tää autossa. Siinä jäikin vielä kittei saatana. Mitä vittua sit mennään takas? Odot hetki, vittu mä kittaa. Heitä nyt vittu se kitti naamaan. Noniin, mene. Mulla on yksi kitti naamaan. No kai mä jää. Jaha. Millä aikaa mennäänkö me huomenna kalaa sit? Mun aika sä suunnittelet. En mä tiedä yhtään. Tässä nyt vietit. Se luuttipussi katos. Joo. Tai siinä sit kun heräilee ja silloin Mennään. Huri uppi. perkeet jos vissiin tulossa, et se ainakin pääsee pajalta joskus 5 aikoihin vasta. Kato, kun tää puree vähän vitusti tää kaasu. Ei 2 kittiä riit saatana. Suojelu. Jaa, me ollaan pois jo. Huhhuh. Varo sitä vitus niputtajaa sit. Joo. Vittu me pitää mennä vitusti eteenpäin vielä. Ai. Lähetään se 30 sekkaa aina aikaa tossa. Joo. Hetkinen Hemingway on tossa, me ollaan Hemingway vieressä ja me pitää mennä souttiin. Siis me ollaan Hemmingway takana. Mennään. Joo. Tossa on kato toi talo, mitä mä tarkoitin, eli me ollaan Hemmingway takana. Joo. Mennään tästä vaan suoraan, niin toi... Tai no tarvii meidän hiukan mennä oikealle päin, mut... Hei, siinä tippuu sitä... Droppi mä tiedän jo. Niin... Ollaan sit semmoseen vitun vaaravyöhykkeen, että voi saatana.
Eros tähän. Mua vähän pelottaa siis nipuäijä. Rahaa kans. Mihin se droppii tulee? Tai tippuu? Tuohon se tippuu. Minne? Mä en osaa selittää. Mä en ainakaan edes näe sitä. Se on niinku tuolla. Kaasu tulee. Di. Ollaanko me alueella? Ollaan. Ah. Mulla on ihan vitu keskellä tätä aluetta. No niin. Varmasti nipunaamoa. Jep. Ei me kyllä ihan keskellä olla. Niin. Tehdään yksi juttu, mennään vaan tän päin. Aika reunas mulla. Jätääks mä auto tohon vai? Ai jaa. Ja mihin aikaan sä ajattelet herätä? Joo, ei mennä katon. Niin en mä tiedä. Kello on näin vitusti. Me ollaan aika lailla reunas muuten. No. Kuuliks kaipa? Kyllä me aika reunas ollaan vielä. Joo. Täytyy nyt vittua katsoa, ettei tappu mitään. Mä heräilen itse varmaan, jos tuossa oli 3 aikaa. Mä veikkaan, että mä heräilen samoihin aikoihin about. Lol. Tuolla se droppi on. Kaasus. Joo, siellä se on. Mua on vähän pelottaa, missä vittu kaikki pelaajat. Niin ja missä siis nipuäijä on? Se mua kaikkein niitä tässä pelottaa. Juu, meidän pitää lähteä ehkä autolla kohta. Juu. Tie on tossa. Ollaan tien. Hei! Ammutaan sitä. Tää lamputaan. Jep. 5 pelaajaa jäljellä. Antaa niitä olisi. Kai siellä oli 2 henkeä saatana. Ne tulee. Oi saatana! Oi vittu osu. Hei se ampuu sieltä! Mistä kun mä en näe? Tuolta edespäin. No joo, kun mä en näe sitä. Ampuu Aarasen. Nyt mä näin sen. Ampuuko se autoa? Ei. Ei. Näiksä sä? Juu. 10 sekuntia. 4 jäljellä. 10 sekuntia kaasu alkaa tulee. Me pitää liikkua. Joo. Missä päin se on? Se on tuo suoraan edessä. No, mä koitan... Ei pidä liikkua, mulla on ehkä hyvä spotis. Huom ehkä. Se on vaan vittu. Jos sinä tussaattaa auto. Kannattaa katsoa takapuoli just sitä, että ne tulee varmaan seuraavaksi tän ylös. Kaasu lähenee. Joo. Mulla on alue, mä uskon. Näikö sä sitä äijää? Tai näetkö sä sitä vielä? Mä en tiedä, mutta se vissiin tapettiin sen. Ai. Jos ne kiersi ne yhdet tuolta rinteen alapuolelta sinne. En tiedä. Mulla on kyllä semmonen fiilis, että se kaasu tulee tähän. Ei tuu. Se pysähtyi ihan näin. Ai. Eli me ollaan ihan reunassa siis. Kato tuolla pelaaja. Missä? Oi vittu mua. Se meni siinä kivetaan. Se ampuu meidän autoista vielä. Ei vittu. Nimenomaan. Kivet on. Joo. Kaasus se kivi. Jo tuolla se on äijä. Joo, se ampuu autoista. Me pois auto... Kuoli. Joo. Mietin, että me pois autovierestä. Yksi ammu se... Tuu taaksepäin. Eli mulla on 2 vasta. Jep. Tiedätkö sä ketä on jäljellä? Se suomalainen. Siinä onkin. Voisivat huutelee huorepennikkaa. Huorepennikkaa.
3 suomalaista sotasankaria jäljellä. Mä haluan vaan vittu tietää missä se on. Jep. Ei se kauhean pitkälläkään voi olla tällä kun rupee miettimään oikein loogisesti. Mä teen yhden jutun. No, Mä heitän aseen tän ja ota flashbangin käteen. minkä sä heität? Pistooli vai? Heitin pistooli tuon reppuun ja... Juu. Flashbangiin on säätän. Joo. Huora penikka, missä sä oot? Sekin on vissiin ihan hyvä spotis, kun se ei liiku mihinkään. Hetkun, ollaanko mä alueella? Mä ollaan alueella vielä. Ehkä, mä en oo varma. Me pitää ehkä juosta, sit me saadaan ehkä putin. Onks varma, että meidän pitää juosta? Mä aloin. Mut nyt me nähdään, tai tiedetään ehkä kohta, missä se on. Jos se lähtee juoksemaan. Niin. Mut jos me ei olla alueella, me ei tarvii juosta. Ollaan me alueen. Mulla on ihan vitu hyvä spotis. Ihan paras spotti tässä. Hetkonen. Häh? Näetkö missä juoksee? Täällä mä ryömiskelen maassa. Nouse ylös nyt. Tuu pois nyt vittu. Se lähtee kohtaa puskesta. Oi vittu! Juorin toksikkäs. Mun on pakko venä perkele. Et kittiin aamulla. Mun on pakko laittaa kittiin. Niin munkin. Joutuu vähän laittaa enemmän. Mä kuolin, hui perkele! Tää tikkaa ihan saatanasti. Vittu osuu muhun! Mihin mun suuntaan pitäis sun juosta? Sinne päin, mut se ampuu ihan Oliko se huoraperistä vielä loppuun? Oli. Oli vai? Kyllä. Vittu kun mä oon nähnyt eka sitä perkele puskasta. Ei se on puskas, se on puutakan. Vittu mä en siltikään nähnyt sitä. Mut mä katoisin suuntaan. Titania taisto. Kuin ne? Mä ja se huorapelikka. Ollaan vastakkain täällä. Minä kos vai? Oh, minä ja huorapelikka. Tapas se saatana. Kyllä. Kaasu rupee tulemaan. Se joutuu juokseen ihan varmaan tän saatana. Toivottavasti. Winner, chicken dinner. Later, pizzas. When you shake it, I never seen an ass like that. I can't believe it. Good game, man. You make my baby go. Doing, doing, doing. Kuoliko sä siinä? Häh? Tapoiko sä sen? Juu, tapoin.